peli just. Full screen lähtikö mä meen just mihin sä lähdit sitten. Okei, joo. Ylös ei katsi mennä, tuttavas alas. En tiedä, mä en oo ikinä pelannut. Mua hakataan jo. Kuoliks sä? Kuolin. No, nyt mä voin viimeinkin laittaa full screen. Mennään tohon uudestaan, tuu tähän reunimaiseen. Siihen taas siihen reunimaiseen oikealla. Menikö se siihen? Reunimaiseen oikealla. Se alkaa 5 sekunnin päästä tää peli. Sain parhaan aloituksen ikinä. Mä sain mennä 3 kilpeä. Siis se väitää sä nyt oot. Ja onks sä oikees matsissa? Oot. Joo, meille molemmille kirves. Täällä on timanttikypärä yhdellä tyypillä. Mä pohnaan sen, niin mä saan sen. Joo, juokse vaan johonkin suuntaan. Mä kyllä löydän sitä. No niin, me best tässä. Allegensis, noin. Mulla on meidän molemmille kypärä kanssa. En kyllä vielä syöttävä. Noin, nyt tuu spawnille. Joo. Onko se nyt spawnilla? Millainen paikka se on? Mä nyt juoksen täällä kirveskädessä. Joo. Täällä on yksi tyyppi, jota mä hakkaan just. Mä lähdin just pakoon. Koska täällä on 2 tyyppiä, jotka hakkaa mua. Joo, mä vedän tän loppuun. Sama se, joka kuvaa, niin mulla on paras pysyä hengissä. Joo, mulla on meille molemmille kirves kyllä. Joo, harmi. Joku yllätti, se oli kovat kamat. Kuolin. Ei. Kun heitti mua OP kananmunalla. Ei, mä sain itekin sen kananmunan vaikutuksen. Se on niin hidas. Ja mulla on puoli OP. Vitsit. Mä puolen kohta. Mulla on timanttinen kypärä, niin varmaan kaikki haluaisi talkata sen muuta. Mene vaan vaikka toiseen huoneeseen muuta. Ei, mä kuolin. No, mä menen tähän viimeiseen peliin. No niin, tässä mä otan vielä yhden pelin, jossa on nyt tämä ystävämme Musti ei ole mukana, mutta sentään pelissä sekin, vaikka ystävämme Musti ei ole nyt mukana. Mä vedän tän Hunger Games-jakson nyt loppuun. Ja mappi on joku. No kuolen nyt. Nuupeja! Täysnuubit. Oikeesti, se ei olisi laittanut päälle noita housuja. Ihan nuubei. Toi ei aukea toivottavasti.
Paitsi Blockglitchillä se voi olla. Siis mä voisin kokeilla Blockglitchassa. Tulipa vähän, vaan 3 noita. Ei sitä voi olla. Ei taaskaan ne voi. Sä voit tulla kommentaattoriksi tähän, Musti. Joo. No niin, voidaan homma. Näitä mistä päästä kanappiin. Kommentaattori Musti. Tässä meillä on professionaalinen Jonathan. äänipettymysosaaja Jonathan Arja. No. Sienimuhennusta saa jonkun superitun. Teillä ei ollut mitään. Mikä sillä on tilanne? Montako? Hengissä. 9 palaa. Oh. Aika paljon vielä. Täällä on. Mietitään sitä tuolla hidastus. Lumikolla ei muudu tuli se hidastusvaikutus. Ha. Eikö se itse vai? Ei. Oho. Joo. Joo, en käy päällä. Sillä on niin paljon huonompaa kamaa kuin mulla. Ai jee, se oli vaan. Kyllä. Tuo puhu. Se oli aika tiukka. Tuolta tulee joku. Se heitti mua katamulolla. Joo. Semmossa on hitaus. Puoli sydäntä. Ai jee, nyt tuli muuta lämmässä. 1 sydän. Se on hidas. Luovutus. No juokse, älä pysähdy. Älä pysähdy. Mä pysähdyn vahingossa. Syö. En mä ehdi. Se... Niin, ei koskaan kannata kääntyä, että sillä on tänään ehdi tosta. Onko se sun päässä? On. Mä muuten saisin Iron Swordin. Joo. Kryptottua, mutta ei nyt sitä ehdi miettiä. Juokse. Hei, mä söin 2 noita yhdellä. Joo, hyvä. Nyt alkoi enää. Oh! Pako. Mä juoksin vahingossa tota päin. Joo. Se katsoit liikaa. No joo, se video oli siinä. Kiitos kun katsoitte ja se on